vai supermeloja, miksi häntä nyt sanoisi. Herra jestas, se meni siitä. You have a boat there. Yes, we do. No niin. Nyt hän pääsi ovesta. Ahtaakos tämä vene kääntyä näin ahtailla käytävillä? Ja nyt se kääntyy. Loistavaa. Tuosta pääsee veteen. Ja sitten tonne tai... Where do you want to go? What? Where do you want to go? Just here. Just here? Yeah.